Oho! Pitäisikö laittaa kiinni tuohon? On kyllä aivan paska tämä ruisku. Mistä se nyt valluu tuo maali? Morjesta ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla vaihteeksi taas maalataan autoa ja maalataan tällä kertaa ruiskulla, niin tulee sekin testattua. Ei tätä autoa, vaan lähdetään tuonne kaverihallille, siellä oottelee vanha Hiasen takaluukku. Niin toki sekin on punainen, mutta ei tähän autoon, vaikka tämäkin Toyota on. Niin lähdetään kahtoo sinne, että mikä siellä on tilanne. Jaa, me lähdetäänkin ensimmäisenä tankille. Tankille tiemme käy. Mulla on ainakin semmonen yleiskäsitys tuosta polttoainehommasta, että jos polttoainevalo alkaa pallaa, niin sillä yleensä ajaa sen 100 kilometriä. En oo kyllä ikinä tarkistanut sitä mistään, mutta niin mä oon aina se ajatellut. Pistäkääpä kommentti, että onko se oikein ajateltu. Muistakaa tankkaushanskat, ei jää näppäimet. Nyt te tiedätte, että mikä kortti on ensimmäinen numero 9. On muuten kohtuu ilkeä, kun mulla on oikein paljon takaiskari, niin se on rikki. Eli on pakkasen puolella, niin se on kivikova. Se ei niinkö ollenkaan jousta tai pella. On hirveitä möykkiä tiessä, niin tavarat lentää lavalta ja koko auto tärissä. Mutta ei se mitään, lähdetään syömään tonne. Siinä on se Hiase. Tosiaan takaluukku on pöydällä tuolla ja lähdetään tekkeeseen. Se on aika haalistunut tuo pinta tässä autossa ja tehdään se takaluukku nyt alkuun ja sitten myllytellään ja pistetään kunnon pinnotteet siihen ja pistetään niin sanotusti Hiase-mintti. Täällähän meillä olisikin potilas valmiina. Siinä on vähän ruostetta ja täällä on vähän ruostetta ja tuossa on näköjään vähän isompi lommo. Täällä on vähän ruostepistettä ja tänne oli vaihdettu peltiäkin palanen. Näköjään pitää vielä vähän hitsata tuota. Tästä tulee tämmönen kaksiosainen ainakin videosarja tästä Hiasen remppaamisesta. Ensimmäisessä videossa, eli tässä videossa, niin maalataan tämä takaluukku tai korjataan ja maalataan ja sitten toisessa videossa, niin kun se on tommonen haalistunut koko auto, niin myllytetään hyvin ja pinnotetaan se. Se pitäisi museoon rekisteröidä, niin entisöön jää se ulkoapäimme kunto sillä, että sen kehtaa vie konttorille. Ensin poistetaan tämä tarra tästä. Lasit päähän ja kuulusuojaimet. Akkuja. Mitä sanot, että onko oikea merkki? Vähän kulunut toffee laikka, mutta ehkä se tällä lähtisi. Oho! Tässä kannattaa muistaa se, että ei liian isolla kierroksilla vedä. Muuten se pallaa se, tai rupeaa lämpenee se maalipinta ja sitten se pelti saattaa ruveta
elämää siinä. Jarrukliineri. Tietenkin enimmät törsteet siitä pois, niin ei tarvi niitä hiemakonnella hieruottua. Se lähti siitä se tarra ja siihen sitten teetetään uusi. Nyt voitaisiin alkaa rappaa nämä ruosteet pois. Tärkeet. Lähdetään siitä liikenteeseen. Ja hitsattavaa tuli lisää heti. Se meni läpi. Siihen tehdään pikku korjauspalanen, otetaan kokonaan nuo ruosteet pois sille. Kokonaan ruosteet pois tuolla pellin vaiholla. Ei siihen isoa peltiä tarvitse vaihtaa, mutta pitää kuitenkin. Ja sitten taas tässä tärkeä, me katsotaan tämä toinen puoli, täällä tuntuu vähän ruostetta. Näköjään täälläkin on. Sitten käydään läpi, missä on lisää. Täällä on tämä. Sinnekin tuli pikku reikä. Sinnekin saa laittaa vähän täppää. Tai sitten vaihtoehtoisesti siihen voi laittaa epoksikittiä. Aika hyvin kaikki ruosteet nyt otettu, mitä tuosta äkkiseltään löytää. Tuohon rälläköön jää reikä. Hups, huli otettiin läpi sitä, mutta hitsataan. Sehän itse asiassa haittaa, kun se on mennyt se ruoste tänne toisellekin puolelle. Otetaan siitä ruosteet pois ja sitten hitsausten jälkeen niin pistetään kunnon mäskit tänne alareunaan niin tuolta sisäpuolelta. Tämä kotelo täyteen, jotakin ruostesuojaöljyä tai muita sinne. Joku juokseva, että se menee tänne alas asti. Nyt sai oikein kokoisen hitsauskoneenkin, tehdään tällä pikkukoneella se. Niin. Ja sinne tekkiin tuommoisen pellin palasen. Sehän kannattaa tehdä sillä lailla, että sinne jättää pikkusen reunoille tilaa. Niin sitten ruvetaan täppäilemään se kiinni. Mä haluan sen hitsata aina niinku pellin kanssa tietenkin tasalle, niin siihen menee mahdollisimman vähän kitti. Ja pistemäisiä täppäilyjä, niin se ei lähde veteleen tuo pelti. Ei mitään hajonnusta sääjöistä. En tiedä miten näkyy kameraan, mutta nuihin paikkoihin pistetään vähän hitsiä lisää. Sitten se on siinä. Oli ehkä rälläkäsä vähän turha silja laikka, mutta tuosta vähän nousi patille tuo pelti. Naputtelin sen siitä alas. Ja sitten kun mä oon tehnyt tämmöisen hitsauksen, niin lopuksi niin vedän tähän tuo epoksikitti pohjalle.
Ja sillä varmistetaan, että jos täällä on jotakin mikroreikiä, niin ne täyttyy sillä epoksikitillä ja se kestää sen vaivattomasti. Voihan Jorma Kääriäinen noihin kuvata tuon, kun levitin epoksikittiä. Siinäpä se olisi laitettu nyt joka paikkaan. Tämä oli vähän haastava. Ei kuvata sitä kovin läheltä, kun se ei kovin kaunis. No, nyt on yön kuivunut nämä epoksikitit, mutta annetaan niiden vielä sinne kuivua, kun meillä on tässä tämmönen lommo, mikä pitäisi kans oikaista, niin aletaan tekee sitä. Tää lommo-oikaisu ei ole kyllä meikään mikään semmonen niinku leipänlaji, mutta tässä sitä opetellaan. Laitaanpa touhuun. Vihalamppu. Siinähän se näkyy oikein komiasti tuo. Nyt katsotaan vaan jollakin, millä päästään vääntämään niin tuolta toiselta puolelta. Tämmöiset löytyi. Ei oo kyllä mitään lommo-oikaisutyökaluja, mutta koitetaan näillä, jos saatais jotakin tehtyä. Näin, täältä lähdetään nostelemaan sitä. Nyt kun me saatiin tuo tällainen pieniä liikkeitä tonne. Nyt se on vähän veätyksillä siinä. Otetaan täältä vasara. Niin sitten ruvetaan tästä lommo ympäriltä naputtelemaan tätä korkeata kohteita alas. Samaan aikaan kun väännetään tuolta vastaan painonutta ossaa. Ammattimiehethän sais tämän lommo oikastua niinku täysin suoraksi ilman kittiä, mutta itse en oo ammattimies. Ja ei oo kyllä ammattityökalujakaan nyt. Sieltä se tulee kuitenkin koko ajan. Mutta jos haluatte nähdä niitä videoita, kun pistetään oikeasti isoja lommoja ilman maalausta suoraan, niin semmonen tekniikka nimeltä eli PDR. Sillä nimellä löytää. Tuossa valossa näkyy. Tommosia piikkejä ei saa tehdä. Se pitää tehdä paljon rauhallisemmin tuo homma, mutta nyt sitten tämä vaan tästä hiotaan pellille ja pistetään kitti siihen. Otetaan kyllä ennen hiomista niin hörppy ananasvissy. Ai että, on hyvä. Lähdetään 80 liikenteeseen, sillä tehdään nuo kitille pohojat. Imuri päälle ja hiotaan. No oikein mukavan näköinen tämmönen tehdä. Tuo toinen me tehdään käsiin kokoon. Mutta tämä epoksi, kun se on niin kovaa, niin sen pystyy melkein pirralla tämä ensimmäisen muotoilu tähän tekemään. Ja sitten laitetaan oikea kitti, millä on helpompi muotoilla se. Kittinähän me käytetään Pesan urkilaittia. Tää on itse todennut hyväksi.
kyllä niinkö tämä lasta ja alusta, niin voisi olla vähän parempi. Joo, se saa olla ekaa kerta. Eka levitys siihen. Sitten mä ajetaan aina lastaan näin nämä kitit, jos ei ole tinneripesuallasta. Niin se kuivuu tuohon, niin se vaan voi napsauttaa sitä irti. Mutta nyt on semmonen tilanne, että näitä pitää lähteä hakkeen kaupasta uusia ja pahvin paloi jostakin metästä. Mä veikkaan, että 2-3 kertaa kun levitetään kitti, niin mä saan sitä levastua suoraan. Joskus menee vähän enemmänkin. No niin, nyt meillä on kitti kuivunut. Kävin muuten hakkeen tuosta uusia kittilastoja. Tämmöisillä mä itse tykkään kitata. Tämmöisiä muovisia. Nää vähän joustaa ja antaa periksi, mutta ei ole tommosia kumisia eikä metallisia, vaan just tämmöisiä muovisia. Nää on omia suosikkeja. Pistetään tuosta kuulosuimet päähän ja hiontakapula ja 3 mm paperit kapulaan ja antako hioma. Oli kyllä tosi huonosti levitetty kitti. Se oli kyllä aika huono se lastakin, että nyt levitellään vähän paremmin. Näitä vähän taivutaan niin sellainen snadisti näin, niin jotenkin mukavampi vettä. Se on aika hyvä kittaus siinä. Se on tasainen ja ei ole isoja reunoja. On kyllä tällä lastalla aivan hirviä merkitystä, minkälainen se on. Sekin on aika hyvä. Tää voitais kitata sillä parriin jossain. Ensin tää yläosa ja sitten se hiotaan ja sitten tuo alaosa. Siitä on varmaan hyvä lähteä tekemään. No niin, nyt meillä on kitit kuivunut, niin hiotaan. Mä monesti tykkäänkö, se on melkein kuiva se kitti, niin nopeuttaa sitä kitin kuivumusta siitä, että mä vähän niin kuin avaa sitä kitin pintaa, niin se kuivuu sitten nopeampaa. En mä tiedä pitääkö se paikkansa, mutta mä teen monesti vaan sillä, se on jäänyt jostakin syystä mulle päälle semmonen tapa. No, aika hyvä. Tää tehdään nyt jotenkin tähän tämä linja, niin saadaan sitä hiottua. Varmaan teipillä. No niin, meillä alkaisi olleen. Mä tekin tuossa off-kamerassa nämä loput hionnat. Eli pisti siihen semmosen niinku tiukan kittikerroksen ja sen hioin vähän hienommalla paperilla. Nyt on nämä kaikki valmiina. Nyt tehdään silleen, että ajetaan tuolla hiomakoneella joka paikka mataaksi ja sen jälkeen aletaankin valmistelemaan pohjamaalausta. Vetää etrat käteen ja ruvetaan hinkkaamaan. Voitaisiin tähän vaihtaa. Otetaan 220, ei. 320 on hyvä. Se on hyvä tohon ennen hiontapohjamaalia. Kivuria päälle ja mutta hiontaa. Nyt vielä käydään nämä kulumat
Tää ei koneella saa niin käsi. Sitten tehdäänkin rasvan poisto. Tai rasva- ja silikonin poisto. Täällä meillä on liuotinpohjaista rasvan poisto. Onneksi tässä vaiheessa ei ole niin tarkkaa tämä homma, kun pistetään hiontapohja maaliin. Kun mulla ei ole pölynpoistoliinoja, niin pitää koittaa pärjätä ilman niitä. Sitten käytetään pölynpoistona niin tämmöstä paperia. Pölynpoistoliina on vähän niin kuin semmonen rätti, mikä on tahaamia. Niin siihen tarttuu kaikki pölyt siitä pinnalta. Tää huomiselle hakija niitäkö vetään pinta. Tässä vaiheessa tehdään semmonen homma, että pistetään happorätillä niin happo. Otapa tuosta tomperit ensin kätöisiin. Sitten täältä happorätti. Eli tässä on happoa tässä rätissä, niin tällä käydään kaikki kohdat, mistä näkyy peltiä. Paljasta peltiä. Tää on tätä nykyaikaa. Ei tarvi enää happoharsoa vettää. Se onnistuu tälläänkin. No niin, meillähän on tosiaan pohjamaaliruiskuna tämmönen puuilo pohjamaaliruisku, alakannu. Ja sekoitustikkuna tämmönen, mä oon ohi ottanut mittakippoja ja sitten mä oon ohi ottaa sekoitustikkuja. Niin nyt mennään silleen, että tehdään tonne ja toivotaan, että kovetetta on oikea määrä. Kyllä se taitaa olla puoli litraa ja sitten on ohenne eli kiihyttäjä. Tehdään suoraan se tänne ruiskun maalikannun tuo sekoitus. Hän koveti sekkaa sinne. Se on siinä. Lähdetään nyt silleen liikenteeseen tämän hinkkaverin kanssa, että vetää ensin yksi kerros, sitten annetaan se haihtua, eli se menee semmoiksi mataksi, ja sen jälkeen saa vetää 3 kerrosta peräkkäin. Se on aika kova. Mutta ei siinä, aletaan veteille. Aivan hirviä. On kyllä aivan paska tämä ruisku. Mistä se nyt valluu tuo maali?
Täytyy kyllä sanoa, että harvoin niin näin huonoa ruiskutuskokemusta saa. Olisi ehkä pitänyt katsoa, että täällä on kaikki konteksissa ennen kuin alkaa ruiskuttaa, mutta onneksi Pohjanmaalla niin se ei niin haittaa. Pikku välihaihutus ja sitten vetää kunnolla. Käydään kattoo tuossa pöydällä, että pystytäisikö me pelastamaan tilannetta jotenkin. Mutta kun ruisku pitäisi pelata silleen, että kun mä painan vähän, niin se päästää pelkästään ilmaa. Nyt kun mä painan vähän, se on niinku kaksiosainen tuo liipasi. Ja tämäkin toimi silloin eka kerralla sillä lailla. Aivan oikein. Mutta nyt sitten niin painaa vähän, niin sieltä alkaa tulla jo tavaraa. Koitetaan pärjätä tämän. Ei voi mitään. Siinäpä olisi Pohjanmaalissa. Vähän tuli jotain ruiskusta noppia tähän. Mutta joo, lähdetään tekemään silleen, että nyt otetaan tuo hiomakapula, eli käsikapula, ja sillä hiotaan nämä meidän tekemät kittauskohat, vaikka ne näyttää aika hyviltä jo valmiiksi, että täällä ei ole mitään pykäliä, mutta käydään silti vielä läpi, ja sitten nämä nopaat, mitä tänne valuu, pohjamaalintippuja, niin ne hiotaan kans sillä kapulalla, niin saadaan tasaiseksi kaikki. Sitä nyt ei ole joka paikassa sitä pohjamaalia kovin paljon, niin pitää koittaa sievästi työstää, ja lähdetään 320 kapulalla liikenteeseen. No niin, nyt meillä olisi pohjat valmiina ja vähän kastelin tätä lattia tästä ja rasvan poisto ja silikonin poisto on tehty. Pikkusen se meni sieltä täältä läpi, mutta jospa se nyt ei olisi niin paljon mennyt läpi, että se vaikuttaisi tuohon maalaussävyyn. Sitten aletaan tekemään maalia. Eli meillä on täällä itse maali. 3:1. Sitten meillä on kovete ja ohen. Ja tällä kertaa tähän pintaväriin hommaan niin olen hakenut kaikki tarvittavat. Eli näiden kautta sitten kaadetaan tuonne ruiskusäiliöön, niin siellä ei ole enää roskaa. Ja sitten tässä sekoituspurkeissa on aina niin nämä suheen mitat on näissä aina. Täältä voidaan katsoa, että tehdäänkö 400 vai 500 vai mitä. Niin me tehdään nyt kaikki, mitä täältä tulee, eli tuohon 0,5 litraan tähätään, niin me saadaan holovata kunnolla tuohon. Siinä on kyllä aika reilusti, mutta enemmän reilusti kuin liian vähän. Sekoitetaan se ensin tänne purkkiin. Nyt vetään ensimmäisenä tuohon tartuntaharso, eli ei vetä ihan täyttä kierrosta ja annetaan sen sitten vähän aikaa sillä, että se nasahtaa ja sen jälkeen vetään märkää kierrosta. Katsotaan vetäänkö useampi kuin 1 vai 2.
Ruvetaanhan katsoa, että mitä siitä tulee. Mä sanotaan aika pikkunen on tuo viuhka, mutta en ole varma, että miten tässä ruiskussa tuo viuhka sai mennä. Oli vähän hukassa tuon viuhkasäätö, kun sehän on tietenkin tällä puolella, sitten kun itse on vasuri, niin siellä vähän piilo. Säätäänpä nyt vähän sitä viuhkaa. Komia pläntti jäi tähän. Ehkä se Mikko lähtee vielä poistumaan. Se on yllättävän paljon, mitä se niinku pölisee täällä. Näyttäisi, että se on niinku joka paikalla täällä. Siksi siellä on mopot ja mikroautot suojattuna, että säilyisi puhtaana. Mutta ne siitä pikkuhiljaa se on semmoista pölyä, niin se varmaan veelläkin lähtee. Ei näy valumia. Pari roskaa oli yllättävän vähän. Yllättävän vähän tuli kyllä roskia, että sitä täytyy sanoa. Pintakin näyttäisi äkkiseltä. Ihan ok. Tuohon tehtiin se korjaus. Miten se näkyy kamera. Tuossa meillä oli se lommo. Tuossa kohi. Ei oo enää. Ja tänne tehtiin se hitsaus. Ruiskun viuhka, kun Uuno ei osannut säätää sitä ekalla kerralla. Ja jäi se sitten vähän toisella kerralla. Hoksasin, kun katsoin tuossa videot eilen, niin hoksasin sen, että kun mä aukasin sitä viuhkaa, niin sitten pitäisi pikkusen lisätä myös painetta tuohon suihkutukseen. Jäi se paineen lisäys tekemättä, niin siksi se ei ole niin tasainen. Ja olisi kannattanut kyllä asetella paremmin tuo luukku. Ehkä vähän silleen niin kuin pystympää, että olisi voinut yhdeltä sivulta periaatteessa maalata koko luukun, kun tuli sitten vähän huonossa järjestyksessä niin sanotusti maalattua. Mutta ei siinä. Se on lopputulokseen ollaan tyytyväisiä. Nyt jäähän sitten oottelee sitä, että saadaan loppuauto tuonne firman tilloihin, niin päästään siellä tekemään myllytystä ja pinnotusta ja jännätä, että kuin lähelle päästään sinne muussa autossa tuota väriä. Kiitos kun katsoitte video tänne asti, jätä tykkäystä, muista tilata kanavaa ja me nähdään ensi kerralla. Se on moro!